Varsinais-Suomen vihreiden eduskuntavaaliehdokkaiden esittelyssä nyt on vuorossa yrittäjä Konsta Weber. Minä olen Kimmo Vilska, studiossa myös Ville Niinistö. Tervetuloa. Kiitos. Startup-yrittäjä Konsta Weber, miten tällaisella yrittäjällä on aikaa politiikkaan? Yrittäjällä on aikaa tietysti aina ihan sellainen, miten itse järjestää oman aikansa. Mullakin on pientä yritystä starttailemassa ja freelancerilla tekee muuten duunia ja vielä toista tutkintoakin viimeistelee, niin se on ihan ajanhallintakysymys. No, tämä sinun yrittäjätoiminta liittyy kielikonsultointiin, siinä on näyttelemistä ja jotain muuta vastaavaa, en muista ihan tarkalleen kaikkea, mikä ehkä luonnistuu aika hyvin tällaiseen yrittäjyyteen, mutta joskus sitä kuulee, että ihmisiä vähän niin kuin puoliväkisin tehdään yrittäjiksi, jotta työnantajat voisi välttyä työnantajien tällaisista lainsäädännöllisistä velvollisuuksista palkansaajia kohtaan. Tämä on hyvä pointti. Missä päästään ihan keskustelussa oikeastaan rakennemuutokseen. Meillä on työelämä muuttunut, yritysmaailma muuttunut semmoiseen, että työsuhteet on tosi epätyypillisiä. Meillä on pienyrittäjiä, freelancereita, joille ulkoistetaan tosi paljon duunia ja sitten tavallaan välttämättä lainsäädäntö ja yhteiskunta ei ole pysynyt mukana tässä kehityksessä. No, miten lainsäädäntöä pitäisi nimenomaan sitten kehittää sillä tavalla, että se vastaisi taas uuden ajan haasteita? No, erittäin hyvä juttu, mitä ollaan vihreissä ajattua 80-luvulta asti. Perustulo. Vihreiden uusi perustulomalli 560 kuukausittain tulisi perustuloa ja sitten verotuksen mukana sitä verotettaisiin pois siitä eteenpäin. Niin se mahdollistaisi sen, että ihmisillä olisi semmoinen ikään kuin tukeva selkänoja, mistä ponnistaa ja lähtee yrittämään ja tekemään niitä epätyypillisiä työsuhteita, ottaa työtä vastaan. Työ olisi aina kannustavaa. Ja sitten sitä kautta yrittäjällä voitaisiin helpottaa yrittäjän ensimmäisen työntekijän palkkaamista tai ylipäänsä työntekijöiden palkkaamista sillä, että olisi perustulo käytössä. Eikö se nykyaikana just ajattelee sitä, että miten voisi lisätä työn määrää Suomessa, niin eikö toi lisäisi sitä, koska ihmiset voisi uskaltaa ottaa riskejä ja moni asia, joka nyt on taloudellisesti kannattamaton, voisi tulla kannattavaksi. Erilaiset projektityöt yhteenlaskettuna tuottaa riittävää elannon. Juurikin näin. Ja sitten sekin, että se kynnys aloittaa semmoinen pienimuotoinen yrittäminen, mikä voisi helposti kasvaa. Että ihan jotain ihan siis todella pientä yrittämistä, mitä nykyään on niin enemmänkin harrastustoimintana, niin niistä se on kasvanut suuri osa kaikista suuryrityksistä. Ihan niin kuin pienistä jutuista, mutta jos ei ole uskallusta lähteä yrittämään, kokeilemaan pieniä asioita sen takia, että puuttuu semmoinen turva, tai että se tuntuu siltä, että jos menee työttömäksi, niin on todella vaikea tienata lisää. Niin, eikö se ole vähän yrittäjällä nykyään työttömyysturva, että yrittäjä on sillä tavalla lainsuojaton, että voi olla vaikea saada edes toimeentulotukea tai mitään, jos on se yritys, vaikka ei tulisi tuloja? Juuri näin. Että tämä pitäisi paikata. No, kun Suomeen kuitenkin on perustettu aika paljon yhtiöitä, jotka hyvin pienestä aloittaneet ja kasvaneet hyvin suuriksi ilman, että tällaista perustulojärjestelmää on ollut olemassa. Tarvitaanko sitä nimenomaan tällä aikakaudella? Nimenomaan tällä aikakaudella. Meillä on maailma mennyt siihen suuntaan, että varallisuuden kasautuminen jatkuu vahvana. Yhä enemmän varallisuus kasautuu ja yhä enemmän niillä ihmisillä, joilla on jo varallisuutta tai perheessä varallisuutta, niin pystyy lähtemään kokeilemaan, pystyy lähteä perustamaan rohkeasti uusia yrityksiä. Mutta se, että saataisiin perustulo, niin luotaisiin enemmän sitä mahdollisuutta. Niin eikö tämä vähän silleen, että työelämä muuttuu ja työ muuttumassa länsimaissa, digitalisaatio, automatisaatio tulee, niin tavallaan meidän pitäisi miettiä ihan toinen logiikka, miten me voidaan saada kaikille työtä. Juuri näin. Että ei vaan niin kuin niille, joilla että varallisuus kerääntyy automatisoitujen myötä muuten niin vain harvoille. Nimenomaan näin. Joku nykyään on se, että juurikin rakennemuutoksen kautta, kun omistaminen keskittyy, kun omistamisen kautta automatisaatio, robotisaatio tuottaa paljon enemmän, ihmistyötä tarvitaan vähemmän, niin täytyy myös muuttaa mindsettiä, ajatusmaailmaa siitä, että mitä on työ, mitä on osallistuminen yhteiskuntaan. Jos meillä on semmoinen utopia maailmasta, että ihmisen työtuntimääriä voitaisiin vähentää pikkuhiljaa. Me ollaan teknologinen kehitys mennyt eteenpäin harppauksittain vuosikymmeniä. Koko ajan pidetään kiinni siitä, että kaikkien pitää olla 8 tuntia päivässä duunissa, 5 päivää viikossa.
Nyt sä kuulostat hyvältä ystävältäni Osmo Soininvaaralta. Joo, juuri näin. Se on ihan hyvä, kun kuulostaa Osmo Soininvaaralta. Se on ihan hyvä referenssi. Mutta jotenkin tavallaan, että niin kun me ollaan nähty uskomattoman paljon vaivaa siihen, että maailma on kehittynyt sellaiseksi, missä ihmistyötä, fyysistä valmistavaa työtä ei enää tarvita niin paljon, niin meidän pitäisi ruveta pikkuhiljaa miettimään, miten me kerätään siitä sitä hedelmää, miten me saadaan ihmiset tekemään sellaisia asioita, joita ne itse haluaa tehdä, joilla ne tuo lisäarvoa kaikille muille ja vapauttaa ihmisten luovaa kykyä siihen. Jos on koko ajan joutuu miettimään sitä, että miten tulee toimeen, minkä lomakkeen seuraavaksi täyttää työkkärissä ja miten pimittää sen, että tekee jotain pientä savipajatoimintaa työttömyyden ohessa, niin ei sieltä kasva mitään innovaatiota, ei sieltä lähde kehittämään yhteiskuntaa. Hei, mulla on muuten yksi esimerkki tuosta. Mä kuulin, että ruotsalainen musiikkiyhtiö Kent on sanonut, että jos he ei olisi rikkonut Ruotsissa 90-luvun alussa työttömyysturvalainsäädäntöä ja mennyt keikkaille ja tehnyt levy sillä, niin ei olisi tullut sitäkään vientitulomagneettia ja tulomagneettia Ruotsin kansantaloudelle, että perustulojärjestelmä auttaisi kaikkia tällaisiakin niin tekemään laillisesti sitä bisnestä. Ja nimenomaan niin, että perustulojärjestelmä tekee sen, että sieltä tulee niin business, se muuttuu bisnekseksi. Niin. Että se on bändi, joka on ihan täysin harrastustoimintaa, sitten pikkuhiljaa alkaa tulla tuloja, uskomaton vientituote. Ruotsille muutenkin musiikkivienti on paljon vahvempaa kuin Suomella. Joo, eli Suomella perustulo auttaa sitä myös palveluvaltaisessa saamisessa. Niin. Mutta kun tässä on koko ajan toitotettu siitä, että kun ikäluokat pienenee, tulee vähemmän tekijöitä työlle, niin onko tarvetta sille, että vajaatyöllistettyjä ihmisiä sitten tuetaan jollakin tällä, että kun päinvastoin pitäisi tuoda työvoimaa ulkomailta ja tällaista. Onko tässä ristiriitaa vai onko tässä näköharhaa? Ehkä pikemminkin näköharhaa, jos noin kysytään, jos annetaan vaihtoehdot. Joo. Luonnollisesti näköharhaa. Totta kai maahanmuuton kautta me saadaan lisää työvoimaa. Ikään kuin helposti syntyvyyslaskussa tarvitaan lisää työvoimaa ulkomailta. Ja samanlain vajaatyöllistettyjen työllistäminen Suomessa pitäisi tehdä helpommaksi. Osatyökykyisten työllistäminen helpommaksi. Eikö se ole vähän niin, että meillä työikäistä väestöä ylipäätään niin vähän, että saataisiin työikäistä väestöä enemmän ja he pääsisivät enemmän töihin, että se tarjonta lisää myös työn määrää, tulee erilaisia ihmisiä erilaisine osaamisineen ja luo myös sitten siitä sitä hyvää. Niin. Tämmöisessä yhteiskunnassa kuin Suomi, niin se, että me saadaan ulkomailta uusia ideoita, uutta ajatusta, niin se tuo ihan voimaa kyllä meidän yhteiskuntaan ja meidän talouteen. Niin, Ruotsissa on työttömyysprosentti alhaisempi kuin Suomessa ja siellä on maahanmuutto ollut viimeisten vuosikymmenen aikana, puhutaan useista miljoonista ihmisistä, että ei se ole työttömyyteen johtanut Ruotsissa. Ei. No, tämä perustulon malli, niin sitä on pitkälti mielletty lähinnä tällaiseksi vihreiden jutuksi. Onko sillä kannatusta muissa puolueissa? Onko tämä realistinen vaihtoehto, jos vihreät ei saa enemmistöä eduskunnassa? Ilolla on katsellut sitä, että muut puolueet on tässäkin asiassa tullut pikkuhiljaa vihreiden linjalle. Että tuo perustulo on todella paljon kannatusta eri puolueissa. Nyt lähinnä keskustellaan siitä, että millainen se perustulomalli on. Ja Suomen kansasta 70% viimeisimpien tutkimusten mukaan kannattaa ihan perustuloa. Joo. No, onko muita teemoja, sä olet kovin yrittäjäkeskeinen tässä, että onko muita asioita, joita sä haluat tämän ohella korostaa kampanjan aikana? No, yrittäjyyden kautta tulee lähinnä se työllisyys ja työllistäminen, helpotetaan ensimmäisen työntekijän palkkaamista pieniin yrityksiin. Sitten mä oon pitkään tehnyt myös luovalla alalla duunia, ollut kulttuurituottajana ja näytellyt paljon, esiintynyt ja tehnyt muita, niin luovien alojen ja taiteen, kulttuurin tavallaan tukeminen siinä mielessä, että tuodaan niiden ihmisten työpanos ja niiden ihmisten niin kuin, toiminta myös ihan toi kannattavaksi työksi ja panostetaan siihen, muutetaan sieltä kanssa, haetaan sieltä sitä uutta kasvua. Eikö muuten, mulla on tullut sellainen mieleen, kun mä oon verrannut silleen, seurannut kansainvälisesti muita Pohjoismaita, niin siellähän osataan tämä, että ei tehdä vain teollisia tuotteita, vaan osataan sisältöpalveluita, osataan kohdata ihmisiä, osataan just kulttuuripalveluita, että yhdistetään niin kuin teknologiseen osaamiseen sisältöjä ja sitä, että tiedetään, että tehdään asioita, mitä ihmiset haluaa nähdä, kuulla ja kokea ja tehdä. Juuri näin. Ja silloin kulttuurin tuotanto on osa sitä, että osataan tehdä asioita, jotka myös kuluttaa samalla ympäristöä vähemmän, mutta tuo työtä. Juuri näin. Tämä on osa sitä rakennemuutosta. Me ei tarvita aina niin paljon teollista tuotantoa siihen, ei mene niin paljon työpanosta, niin pystytään panostamaan niihin asioihin, jotka luo ihmisille että sitä hyvinvointia muilla tasoilla. No, tässä tuli aika paljon kerrakseen. Kiitos Konsta Weber,
lisää Kiitos. ehdokkaita muissa jaksoissa. Olen Kimmo Vilska, mukana on ollut myös Ville Niinistö.